No niin, Ottilia. Nappasit alkuvuodesta vetovastuun Niskavuoren laulujen harjoittamisesta. Miltä se on tuntunut? No, on tuntunut kyllä hienolta, että on saanut tällaisen vastuun hoitaa. Ja on kyllä hieno hoitaa tämmöistä juttua muutenkin täällä yhdessä tehdä näin hienojen tyyppien ja taitavien tyyppien kanssa. Ja on kyllä päässyt oppimaan ihan hirveästi uutta. Tämä on sun ensimmäinen teatteriprokkis, niin miltä tämä on niin kun tuntunut verrattuna esimerkiksi johonkin konsertteihin ja tällaisiin, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt? No joo, tässä on kyllä päässyt näkemään tosi erilaisesti sen, että miten sitä teatteria rakennetaan. Ja on ollut kyllä kiva tehdä myöskin tällaisessa porukassa, missä näkee, että kaikki haluaa yhdessä tehdä tosi tarkasti hioa kaikki yksityiskohdat ja tehdä hyvälaatuista teatteria. Onko joku asia yllättänyt sut tässä teatterin tekemisessä? Joo, no se on ollut kyllä erilaista verrattuna just normikeikkoihin ja konsertteihin, että miten yleisö reagoi koko ajan tosi vahvasti mukana. Ja myös tuolla ylhäällä sitten soittaminen on vähän eri täällä teatterissa, koska reagoidaan siihen näytelmään ja eletään sen näytelmän mukana, eikä niinkään pelkkää sitä musiikkia. Miten yhteistyö Teemun ja Anna-Sofian kanssa on sujunut? No tosi hyvin. Mielestäni on ollut yhteistyö kyllä tosi suljuvaa. On ollut ihana päästä tutustumaan heihin ja heidän kanssa on ollut oikein mukavaa tehdä. He on loistavia muusikkoja ja muutenkin hyviä tyyppejä. Sitten vielä lopuksi, niin mitä terveisiä haluaisit lähettää Niskavuoren katsojille? No tähän näytelmään kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan. Tässä on paljon upeata musiikkia, suuria tunteita, mutta myös paljon semmoisia kevyempiä ja hauskoja hetkiä. Ja tällaisessa miljöissä niin ei sen parempaa teatteria ole.